kiveen päähän. Seuraava solup aromen nest. Shadow Hout. Taas pitu hieno sen kiän puolella. Pitäis olla kermanen kookosmanteli. Semmonenhän se on. Helvetin hyvän makuun. Kermasta. Nättiin sitä mantelista, mutta kookos maistuu ja niinku toffee kookos. Helvetin hyvän makuun näistä. Ja kanssaihmiset, mitkä on niin nuuhkinut tätä, näitä pidon höyryjä, sanoo, että mä tuoksuu ihan toffeille. Ja kuulemma hyvälle tuoksuu. Maistuu hyvälle, tuoksuu hyvälle. Nollasta vitoa se, vitoa, sytti höyryjä.